kohti kuvauksia. Eli kolmannessa videossa käsitellään ohjaamista kuvauksissa. Monethan kokee, että se kuvausvaihe on kaikkein parhain hetki. Mäkin siitä tykkään, mutta se on myöskin tosi stressaava ja monella tapaa ahdistavaa ja painostavaa. Siinä on hirveästi paineita siinä kuvaustilanteessa, niin mä en ehkä osaa nauttia kuvauksista silloin, kun ne just on. Mutta mä alan sitten nauttimaan niistä jälkeenpäin, kun ne on ohitte. Ja mulle kyllä ylivoimaisesti elokuvan parhaan hetki on sitten sen valmiin materiaalin katsominen editointipöydällä. Mutta jotta sinne editointipöytään voidaan mennä, on pakko suorittaa nämä kuvaukset ja siellä on myöskin pakko ohjata. Haluan tähän alkuun sanoa sen, että monet nuoret aloittelivat elokuvan tekijät ajattelee, että se ohjaaminen on sen kameran kanssa työskentelyä. Ja mä oon ollut monesti tämmöisissä opiskelijatöissä ja independent tekijöiden vähemmän kokemusta omaan ohjaajien kuvauksissa, niin siellä jotenkin se koko se ohjaajan energia menee siihen kuvausryhmään ja siihen kameraan ja niihin linseihin ja niihin laitteisiin, mitä niissä kuvauksissa käytetään. Mutta se ei ole ohjaajan tehtävä. Toki ohjaaja vastaa siitä visuaalisesta ilmeestä lopun kaiken ja miten se tarina kerrotaan, mutta ohjaajan pääasiallinen tehtävä on kuitenkin ohjata niitä näyttelijöitä semmoiseen suoritukseen, että ne pystyy tekemään ylivoimaisesti parhaimpansa siinä kameran edessä. Ja se kaipaa sen ohjaajan, joka on läsnä, joka on luotettava, joka tietää, mitä se haluaa siltä lopputulokselta. Ja nyt me keskitytään tähän ohjaamiseen, joka liittyy näiden näyttelijöiden kanssa työskentelyyn. Jotta me päästään siihen ohjaamistilanteeseen kuvauksissa, niin sitä ennenhän tapahtuu tietenkin paljon. Ja ennen kaikkea ohjaajan on hyvä nähdä näyttelijänsä ainakin yhden kerran etukäteen. Ja me tehdään silleen, että meillä on yksi iso lukuharjoitus, missä on keskeiset näyttelijät. Me tietenkin kutsutaan kaikki näyttelijät paikalle, mutta yleensä siis keskeisimmät tulee ja ne on myöskin ne oleellisimmat, eli päähenkilöt ja pääpahikset ja keskeisimmät sivuhenkilöt. Me istutaan saman pöydän ääressä, kerron näyttelijöille, että mitä haetaan siltä elokuvalta ja mitä kukin hahmo siinä tarinassa on ja mikä se tyyli on ja mikä se tunnelma on, onko sille jotain referenssejä sille elokuvalle. Eli koitan kertoa näyttelijöille niin paljon siitä lopullisesta elokuvasta, kun vaan tietää tuossa tilanteessa. Sitten sen jälkeen me luetaan se teksti läpitte, koska siis näyttelijät on saanut tietenkin tekstin aikaisemmin ja sitten kun sitä lukee ja harjoittelee, niin sehän on pääsääntöisesti näyttelijä lukee vaan ne omat kohtauksensa. Eli hyvin harva näyttelijä lukee sen tekstin alusta loppuun asti, jolloin sen kokonaisuuden käsittäminen sille näyttelijälle ei ole ehkä ihan itsestäänselvyys. Mutta siinä kohtaa, kun se luetaan yhdessä läpitte, niin niille muille hahmoille syntyy myöskin ääniä joku persoona. Ja mun mielestä lukuharjoitus siinä suhteessa on kaikkein tärkein, että me ensimmäisen kerran myöskin ohjaaja kuulee sen jonkun muun puhuvana sen käsikirjoituksen kuin vaan omana ajatusäänenään. Meillä on silleen, että me tehdään vielä tuosta lukuharjoituksesta yleensä äänite. Muutkin tekijät voi sen kuunnella läpi, eli siitä saa niinku jonkun käsityksen siitä elokuvan kulusta, kun kuuntelee sen näyttelijöiden läpiluvun. Jos on paljon kohtauksia, niin se äänitiedosto saattaa helpottaa sitä harjoittelua, koska sitten kun opettelee niitä repliikkejä, niin sieltä todellakin joku vastaa. Ja jos on semmoinen elämänvaihe, että ei pysty lukemaan tekstiä ihan hirveästi, mutta istuu vaikka autossa tai lenkkeilee tai muuta, niin sitä äänitiedostoa on aika helppo kuunnella. Sitten semmoinen toinen seikka, että mistä ei kannata ohjaajana pitää huonoa omaa tuntoa, että ohjaaja ei välttämättä myöskään näe kaikkia näyttelijöitä ennen kuvauksia. Ja eikä siinä ole siis, aikataulut ei satu yhteen ja elämäntilanteet on erilaisia. Ja sitten joidenkin rooli on sitten tosi pieni, että se semmoinen etukäteen palaveeraaminen, niin ei sit sinänsä ole kenellekään hyötyä. Varsinkin jos on ammattinäyttelijä, niin kyllä se sen oman roolinsa osaa tehdä.
Mutta se, mitä ohjaajan pitää tehdä, jos ei se pysty tapaamaan tai tämä näyttelijä ei tule lukuharjoitukseen, niin jokaiselle näyttelijälle pitää kuitenkin soittaa ennen kuvauksia. Ja tässä puhelinsoitossa sitten kerrotaan, että mitä se ohjaaja haluaa sille näyttelijältä ja minkälainen se hahmo on ja miten se roolityö ohjaajan mielestä kuuluisi tehdä. Jos haluaa siinä niin kuin ohjaajan ja näyttelijän välisestä kommunikaatiosta niin kuin tässä alkuvaiheessa sanoa, niin on tosi tärkeää, että ohjaaja pystyy sanallistamaan sen, mitä se haluaa siltä näyttelijältä ja mikä se lopputulos siitä elokuvasta tulee olemaan. Koska se näyttelijä kyllä ihan mielellään rakentaa sen hahmon omien mielikuviensa mukaan, mutta se ei välttämättä ole sitten se oikea. Ja sitten kun se joku mielikuva on syntynyt siitä hahmosta, niin sitten on loppujen lopuksi aika vaikea muuttaa sitä kuvaustilanteessa, jos se näyttelijä on rakentanut sen hahmon jonkun tietynlaiseksi. Toki ammattinäyttelijän pystyy muuttamaan kaiken lennosta, mutta se ei aina ole itsestäänselvyys. Mä en ole ihan varma harjoittelun merkityksestä tämmöisessä niin kuin yksinkertaisessa peruskohtauksessa. Mitä suurin osa elokuvan kohtauksista on, ne on kaksi ihmistä keskustelee ja niillä on joku dialogi ja se johtaa jokin seuraavaan tilanteeseen. Sitähän pääsääntöisesti elokuva on. Mutta elokuvassa on joitakin kohtia, jotka on mun mielestä vaikeita tehdä, jotka on tietenkin niin kuin yksinpuhelut tai monologit tai semmoiset kohtaukset, missä pitää näytellä yksin. Koska siinä ei saa näyttelijältä vastavuoroisuutta, niin sitten, että miten sen rakentaa sen kohtauksen niin, että katsoja ymmärtää, mitä se näyttelijä tekee ja mihin se johdattaa sitä katsojaa. Koska meidän on helppo ajatella sitä yksin tekemistä niin, että me tuotettaisiin ääntä, joka puhuu itsekseen. Mutta yksin puhelu ääneen on äärimmäisen harvinaista ja sitten se näyttää vähän myöskin elokuvassa vähän omituiselta. Ja Pohjolasta-leffassa on kohtaus, mikä on ihan kirjoitettukin, se on tosi niin kuin pitkä teksti, Hakanan Miskan esittämän Villen kohdalla, jossa hän on yksin yöllä huoneessaan pohtii sitä omaa tilannettaan, mikä hänelle on syntynyt, kun ne rahat onkin mennyt ja hän on velkaa merkittävästi pankille ja myöskin sit painaa tämä lainatakaus, mikä tälle niin kuin isälle ja isoisälle on tässä elokuvassa niin kuin käänteenä. Ja alun perin siinä oli aika paljon tekstiä. Ville tajuaa, että hän voi ratkaista rahahuolensa sillä, että se viljeleekin erään kannabista. Ja se on helppo kirjoittaa. Et kun sitä tekstiä tekee, että no tälleen tietenkin se näyttelijä tässä puhuu ja puhuu ääneen, että hei nyt mä keksinkin tämän, mä teenkin tämän tyyppisen asian. Mutta todellisuudessa meidän ajatukset ei synny kuitenkaan verbaalisesti, joten sitä ei oikein voi tehdä siinä elokuvassa. Ja me harjoiteltiin, tämä oli just sellainen kohtaus, mikä me harjoiteltiin Miskan kanssa täällä toimistolla. Ja se oli ensimmäinen, mitä myöskin pyysi tekemään, koska se on, vaikka Miska on niin kuin taitava esiintyjä, tehnyt paljon sketsejä ollut teatterissa ja sun muussa, mutta sitten hänet puuttui kuitenkin se kokemus sen ison elokuvaryhmän edessä työskentelyyn. Ja ne osaamiset ja ne vaikeat hetket tulee nimenomaan just ton tyyppisessä poikkeuksellisessa tilanteessa. Ja me treenattiin sitä Miskan kanssa, Miska teki läpi sen oman tekstin ja se ei rehellisesti sanottuna mun mielestä oli ihan karmeata. Ja me treenattiin sen ja me saatiin ihan hyvä lopputulos siitä sit loppujen lopuksi niiden harjoitusten tulosteella. Mutta sitten kun me mennään itse siihen elokuvaan ja kun me ollaan siinä kuvausvaiheessa, niin me saattoi olla varmaan niin, että mä itse esitin Miskalle semmoisen ajatuksen, että jos tämä ei sanoisi tässä kohtauksessa sitten kuitenkaan mitään. Riittää, että se katsoo sitä pussia ja meidän vaan pitää toivoa sitten, että katsoja ymmärtää, että tästä tapahtuu joku oivallus ja ajatus, joka tietenkin sitten tulee siinä seuraavassa kohtauksessa, kun Miska sitten istuttaa näitä siemeniä pieniin kukkaruukkuihin. Ja se kohtaus tietenkin lyheni merkittävästi. Miska pystyy antaa itsestään tosi paljon enemmän ja paremman roolisuorituksen, koska ei tarvitse tehdä semmoista, mikä olisi tosi epäluonnollista. Eli tämän tyyppisten kohtauksen harjoittelu on mun mielestä perusteltua. Sitten seuraavaksi tietenkin kaikki, mitkä liittyy fyysisiin taitoihin tai ponnisteluihin, mitä sillä näyttelijällä ei luonnostaan ole, niin niitähän on pakko harjoitella. Jos ne on jotain nyrkkeilyä tai ratsastamista tai
tai taitoluistelua tai mitä tahansa muuta, niin ne on ehdottomasti asioita, mitä on pakko harjoitella. Kuten myöskin soittaminen, mitä Teet meistä kauniin elokuvan näyttelijöiden kanssa piti tehdä, vaikka niin kuin joku peruskäsitys soittamisesta oli, mutta semmoista yhteistä soittamisen riemua ja iloa ja bändisoittamista, ei, sitä kokemusta ei ollut kellään. Varsinkin nuorten näyttelijöiden kanssa, joilla ei ole koulutusta ja niitä akateemisia opintoja takana näyttelijäkoulutuksen myötä, niin siis tunteiden näyttäminen kameraajassa on loppujen lopuksi tosi vaikeaa. Ja sit, mitä nuorempi ihminen on, niin myöskin siitä omasta tämmöistä tunnepankista on aika vaikea ammentaa niitä tunteita, mitä pystyisi näyttämään siinä kameraajassa. Sitten mikä yksi todella vaikea näyttelijöille monessa tapauksessa on iloisuuden näyttäminen. Meillä on, en tiedä mistä johtuu, varmaan meidän kulttuurista jostain vastaavasta, mutta se semmoinen masennuksen ja ahdistuksen ja suuren draaman näytteleminen on tosi paljon helpompaa, jos tapahtuu meille luonteisesti. Mutta silloin, jos me haetaan onnellisuutta tai iloa tai riemua, niin on ihan hirveän vaikeat kohtauksia. Koska siinä kuvaustilanteessa ei semmoista luonnollista riemua pysty tietenkään syntymään. Se on ihan selkeä. Me ollaan siinä komennot ja vaihdetaan kameran paikkaa ja assistentti säätää ja valot osuu silmiin, niin siinä ei ole mitään niin kuin riamullista, mutta siinä tilanteessa on helpompi vaipua myöskin semmoiseen surullisuuteen tai melankoliaan. Sitten mennään siihen itse siihen settiin, niin se näyttelijä on siellä setissä, niin sen ohjaajan pitäisi pystyä luomaan sille mahdollisimman turvallinen ympäristö siihen näyttelemiseen. Ja se ei saa syntyä paineen alla tietenkään, ja se ei pidä syntyä yllätyksellisyydestä, vaan sen pitää syntyä semmoista yhteisymmärryksestä siitä, että et molemmat tietää, mitä tehdään. Ja se luotto enemmänkin tarkoittaa myöskin sitä, että sillä ohjaajalla on käsitys siitä lopputuloksesta. Koska se ohjaaja on lopun kaiken vastuussa siitä näyttelijästä siinä ruudussa, että se pysyy siinä hahmossaan. Se ymmärtää sen kohtauksen sisällön ja sen tarkoituksen ja myöskin sen jatkumon, mihin se sijoittuu sitten siinä kokonaisessa elokuvassa. Ja ohjaajan pitää olla varma siitä, että kun me ollaan samassa setissä, yksi kohtaus on tehty vaikka surullisena, ja sitten meillä onkin seuraava kohtaus samassa setissä, tosi iloisena, ja todellisuudessa siinä elokuvan välissä on ollut niin kuin 30 kohtausta. Niin ohjaajan pitää niin kuin ymmärtää se, että mikä se seuraava kohtaus on, ja pyytää näyttelijältä sen kyseisen kohtauksen tunnetila ja kantaa vastuu siitä tunnetilasta, mitä toivotaan siihen lopulliseen elokuvaan. Se on tietenkin yksinkertainen seikka, mutta se unohtuu todella helposti. Jos näyttelijälle syntyy semmoinen epävarmuus ohjaajasta, niin sen vaarana on se, että näyttelijä haluaa tietenkin tehdä sen parhaimpansa tietenkin sen kameran edessä, se ei halua epäonnistua. Joten se alkaa tarjoamaan todella paljon erilaisia vaihtoehtoja siihen näyttelemiseen. Ja ne voi olla ihan siis niin kuin ottojenkin välillä niin kuin laidasta laitaan, niin kuin hyvin minimalista tai tosi isoa niin kuin ilmaisua. Ja ohjaaja saattaa helposti ihastua johonkin näyttelijän tekemään kohtaukseen, missä onkin tehty tosi teatraalisesti. Ja sitten se ei niin kuin ole sen elokuvan teeman mukaista, että meillä on yksi kohtaus, missä vedetäänkin ihan niin kuin Shakespearea lavalla. Ja se on just sitä ohjaajan epävarmuutta, että se antaa sitten sille näyttelijälle periksen, mikä näyttelijän mielestä olisi hyvä, vaikka ohjaaja kantaa vastuun siitä, mitä sen näyttelijän pitää tehdä siellä. Ja näyttelijät kyllä tekee just niin, kuin se ohjaaja toivoo. Mulle se kohtauksen rakentaminen alkaa semmoisesta settaamisesta tai blokkaamisesta. Eli miten sijoitutaan siinä kohtauksessa, siinä huoneessa, miten kamerat sijoittuu ja mitä ne näyttelijät toimii siinä kohtauksen sisällä. Me tehdään aina silleen, että me pyydän ekana näyttelijät siihen paikalle, käydään läpi siinä kohtauksessa olevat pääasiat, me replikoidaan myöskin. Samaan aikaan kun replikoidaan, niin sitten me vähän mietimme, miten ne pystyisi liikkumaan siinä tilanteessa, jotta se ei olisi vaan niin kuin kaksi pökkelyä niin kuin vastakkain. Ja sitten sen jälkeen niin kuin käydään läpi se, että mihin ne liikkuu, miten ne toimii, ottaako ne jonkun esineen käteen tai jotain vastaavaa. Ja mitä halutaan, että se loppu sitten siinä tulee olemaan. Poistetaanko huoneesta tai aletaanko keittää kahvia tai
tai mitä tehdään. Ja mun mielestä se on vähän niin kuin tanssikoreografia. Se on todella kiva ohjaamisen työvaihe, koska siinä saa sitten kuitenkin olla aika luova siinä tilanteessa ja synnyttää niitä ajatuksia ja toimintamalleja, mitä siinä kohtauksessa voi tehdä, miten sen kohtauksen voi tehdä tosi paljon mielenkiintoisemmaksi. Ja siinä kannattaa ehdottomasti kuunnella näyttelijöitä, koska ne näyttelijätkin luonnollisesti tarjoaa siinä jotain. Ja se on aina parempi, että se tulee näyttelijältä, koska se on myöskin helpompi sisäistää se, mitä se tekee siinä. Ja tässä samaan aikaan, kun setataan ja se on saatu valmiiksi, niin sitten näyttelijä poistuu setistä, menee maskivaihtoon, pukuvaihtoon, mikä ikinä onkaan tauolle vaan hetkeksi aikaa. Ja sen jälkeen aletaan vasta sijoittamaan kameroita ja laitetaan valot sen mukaan, mikä se meidän settaussuunnitelma on. Toki meillä on siellä lokaatiokierrokselta olemassa se valmis suunnitelma ja tietenkin pyritään sen mukaan tekemään, mutta siinä kohtaa kannattaa tietenkin katsoa, mitä se paikka tarjoaa ja mitä se hetki synnyttää, koska ne voi olla todella, todella paljon parempia ne ideat, mitä on alun perin suunniteltu. Meidän setissä käytetään 2 tuntia yleensä se yhden niin kuin kohtauksen tekemiseen, niin menee ehkä semmoinen tunti 15, kun laitetaan kamerat, jos kiskoa rakennetaan, suunnataan valot. Ja vasta sen jälkeen on mennyt meidän sit aikataulullisesta aloituksesta ehkä joku tunti 20, tunti 30, niin sitten pyydetään näyttelijät paikalle ja sitten aletaan kuvaamaan. Eli käytännössä katsoen sitä kohtauksen varatusta ajasta käytetään se 1,5 tuntia itse siihen kuvaamiseen. Me tehdään 3 kameralla, joka tietenkin tarkoittaa sitä, että joutuu vähän tekemään kompromisseja, mutta me myöskin saadaan sitten aavistuksen verran enemmän kuvia siihen leikkaamiseen. Jos on suinkin mahdollista, niin mun mielestä on parempi aloittaa laajasta toiminnasta. Siinä on myöskin vaarana se, että myöskin niiden ensimmäisten ottojen aikana saattaa tulla jotain todella hyvää ilmaisullisesti. Ne ei välttämättä toistu enää niissä tiiviissä kuvissa samalla lailla. Ja sen ensimmäisen laajan kuvan aikana tietenkin niin kun näyttelijät opettelee sen oman niin kun settauksensa siinä kohtauksessa ja vähän vapaammin tulkitsee myöskin sitä tekstiä, jos haluaa. Koska sitten kun mennään tiiviisiin kuviin, niin sit se antaa niin kun näyttelijöille huomattavasti enemmän tulkinnan varaa, koska ei tarvitse enää niin tarkkaan välittää siitä muista näyttelijöistä, koska ne ei kuitenkaan näy siinä kuvassa. Eli silloin pystyy vain ja ainoastaan keskittymään siihen omaan ilmaisuun. Tiedän ohjaajia, jotka haluaa aloittaa niistä tiiviistä kuvista ekana, koska niissä se ilmaisu on tuoreimmillaan ja parhaimpaa ja tärkeämpää, koska se tiivis kuva sit kertoo paremmin myöskin tunteita. Me tehdään yleensä kameraharjoitukset. Muut ei yleensä kuvaa kameraharjoituksia, mutta mä oon ottanut ne talteen ne harjoitukset ihan sen takia, että niistä saattaa löytää jotain niin kuin hyviä hetkiä, mitä saattaa tarvita sit siellä editissä. Sitten monesti, jos on vaikeita otoksia, niin sillä taimauksellahan on paljon merkitystä. Ja sen taimauksen tekeminen on tietenkin vaikeaa, jos on just kamera liikkuu johonkin ja näyttelee, pitää olla just oikeassa kohtaa. Kun tekee niitä aikatauluja, tekee ensimmäisiä päiviä näyttelijöiden kanssa, missä ne on niin kuin ekaa kertaa, niin ne kannattaa jättää mun mielestä vähän löyhemmiksi ne päivät. Niiden ensimmäisten päivien aikana käydään loppujen lopuksi aika yksityiskohtaisesti niitä roolihahmoja läpitte. Siihen työskentelyyn kannattaa jättää paljon aikaa, koska siinä rakennetaan se roolihahmon pohja. Se tapahtuu ensimmäisten kohtausten ensimmäisten päivien aikana. Nyt kun me ollaan siinä vaiheessa, että me ollaan suurin piirtein siinä 1,5 tunnissa, niin me kuvataan ne. Ekana aloitetaan laajoilla kuvilla. Sitten mennään lähikuviin. Sitten saattaa olla sellainen tilanne, että me tarvitaan jotkut vaihtoehtoiset kuvat. Ja sitten ehkä joutuu ottaa vielä jotkut yksityiskohdat. Jos siellä on just jotain kuppia tai kaukosäädintä puhelinta, niin niistä pitää ottaa ne yksittäiset kuvat. Sitten tämän jälkeen, kun se on tehty, niin sitten tämä koko homma käynnistyy alusta. Eli me käydään heti, kun se otto on tehty, niin mennään seuraavaan settiin. Käydään nopeasti se blokkaaminen ja settaus läpi, näyttelijät maskipussiin, maskinvaihtoon, puvunvaihtoon, jos semmoisia on. Ja sitten taas pystytetään uudestaan se setti kasaan
ja tehdään ne suunnitelmat, miten se kuvataan. Ja tämä toistuu sen päivän sisällä lukemattomia kertoja. Ja on ihan siis selvää, että jos me ollaan samassa huoneessa, samassa setissä, niin silloinhan se aikataulu myöskin vähän nopeutuu siinä loppuvaiheesta, loppupäivästä, koska ei niitä vaihtoja sit niin paljon tarvitse tehdä. Voidaan monesti vaikka samoilla valoillakin pärjätä. Sitten siitä ohjaamisesta. Tietenkin jokainen ohjaaja tekee oman työnsä eri lailla ja omalla parhaalla tavallaan. Et se elokuva on kuitenkin, se on tekemistä ja toimintaa. Et ihminen näyttää ne tunteensa toiminnan kautta tai tekemisen kautta. Me voidaan olla iloisia tai surullisia ihan perusilmeelläkin. Ja sitten kun me neuvotaan näyttelijää, ohjataan häntä, Niin voihan silleen tietenkin sanoa, että oo iloinen. Että voit sä olla iloinen tai nauravainen. Ne on jo ihan niin kuin kohtuu konkreettisia. Ja sitten jos me mennään semmoisiin yleistyksiin, että iloisuus on just sitä, että nauraa vaikka, niin sittenhän niistä tulee niin kuin hyvin stereotyyppisiä siitä esiintymisestä. Eli kyllä mun mielestä näyttelijälle pitää antaa konkreettisia ohjeita siitä, että miten sen kuuluisi näyttää siinä kuvassa ja mitä se tekee ja toimii. Laskeeko se pään alas tai tuulettaako se tai ne on niin kuin mun mielestä niin kuin arvokkaampia ja tärkeämpiä neuvoja, jos ne on jotain, mitä voi kehollaan tehdä. Mä saatan itse käyttää sitä, että mä kerron jonkun tilanteen jostain, joka on ehkä vähän samankaltainen, mitä siinä kyseessä kohtauksessa on ja yritän sanallistaa ne tunteet, mitä mulla on ollut siinä tilanteessa. Että onko ne ollut just sitä, että on halunnut hajottaa asioita, tai onko ollut semmoinen, että vaan haluaa tarrata johonkin ja halata sitä, tai sitten haluuko vaan niin kuin ravistella jotain, tai onko niin kuin käsillä puree jotenkin yhteen, tai hampaan pureminen, tai puree huulet yhteen, tai laajentaa silmiä, kurtistaa kulmia. Eli koittaa antaa hyvin niin kuin selkeitä, yksinkertaisia ohjeita. No, näyttelijät on aina vähän erilaisia, mutta lähtökohtaisesti mun oppi on ollut ja ymmärrys se, että näyttelijä on sitten kuitenkin aina vähän epävarma siitä omasta tekemisestään. Eli kun se kohtaus on sanottu kiitos, sitten se jää siihen tilanteeseen, se on ihan varma, että no, oliko tämä hyvä. Välillä tulee tietenkin onnistumisen iloja ja ajattelee, että no, tämä nyt oli ihan täydellinen suoritus, tässä kaikki onnistui. Mutta lähtökohtaisesti sen kohtauksen jälkeen näyttelijällä saattaa olla epävarma olo siitä, että onkohan tämä nyt sitä, mitä se ohjaaja halusi. Ja on tosi tärkeää tulla sanomaan näyttelijälle, että mistä ei pitänyt, jätä ne pois, mutta toi oli hyvää ja toi oli hyvää. Niin anna semmoinen palaute välittömästi sen oton jälkeen. Ja sitten jos se otto oli hyvä, niin se on ohjaajan jämäkkyyttä, että se sanoo, että tämä oli tässä. Kiitos, tämä oli se, mitä mä halusin. Mutta jos ei se ole sitä, mitä ei halunnut, niin pahinta mun mielestä, mitä ohjaaja voi sanoa, että tämä oli tosi hyvä, tehdään varmuuden vuoksi toinen samanlainen. Koska se on se, että mitä se näyttelijä tekee sitten seuraavalla kerralla erilainen. Sä ajattelet, mitä helvetti, miksi mä näyttelen uudestaan samanlailla. Jos on semmoinen tilanne, että ei pysty sanallistamaan sitä, mitä toivoisi siltä näyttelijältä, niin koita sitten keksiä joku hätävalhe. Vaikka silleen, että meillä oli softi toi kuva. Tai toi kamera tärähti jossain kohtaa. Voidaanko ottaa uudestaan? Toi mitä äsken tein, niin oli tosi hyvä, että koitetaan tehdä samankaltainen. Että jos vaan haluaa jonkun version, jos toivoo, että siitä tulee joku pikkasen erilainen, niin älä sysää sitä sille näyttelijälle, että keksisi siinä tilanteessa jotain muuta, vaan anna sitten se syy jollekin toiselle. Sekin on tosi epäreilua, mutta se on silti näyttelijän kannalta parempi. Ja sitten monesti näyttelijöillä on myöskin manereja. Ne näyttelee monesti hyvin samankaltaisesti kaikkialla. Et jos sitä haluaa, että se haluaa, että se roolihahmo on just semmoinen, kun se on ollut kaikissa luokkakokouksissa vaikka, tai napapiirin sankareissa, tai mistähänsä muussa se kyseinen roolihahmo. Et jos haluaa sen näyttelemisen, niin sitten tietenkin pitää siihen, kun sit pitää hyväksyä se. Mutta jos haluaakin jotain muuta, niin se näyttelijän oma, mitä se ekana tarjoaa, niin jos ei se ole se, mitä haluaa, niin se pitää myöskin uskaltaa se sanoa. Ja näyttelijä ei suutu siitä. Mutta siis, ohjaaminen ja näyttelijöiden kanssa työskentely on pääsääntöisesti tosi mahtavaa ja ihanaa. Ja
se on vuorovaikutteista ja se myöskin perustuu luottamukseen. Ja se luottamus syntyy siitä, että ohjaaja tietää, mitä se haluaa näyttelijöitä ja mikä se lopputulos sille elokuvalle on. Ohjaajan pitää olla se visionääri, jota kaikki seuraa ja jotka luottaa siihen lopputulokseen, mikä sillä ohjaajalla on päässä. Joten hauskoja kuvauksia. Moro!